objekteja lisätään tästä Add-valikosta tai valitsemalla Create-välilehden täältä. Tästä lisään Plane eli pinnan. Siirrän näillä käyttäen hyväksi näitä nuolia. Plane on täysin litteä, jota en pysty sitä tulostamaan. Cube on jo tässä, sillä on NS-paksuutta, joten tällaisen pystyy hyvin tulostamaan. Circle on ainoastaan ääriviivoja, ei edes pintaa, joten sitä en tällaisenaan pysty käyttämään tulostuksessa. UV-sphere ja Icosphere ovat kaksi erillistä palloa, ja ne on rakennettu eri tavoin. Tämä on ehkä tutumman näköinen, ja sitä kannattaa käyttää, jos haluamme puolikkaan tai haluamme appelsiinilohkotyyppisen palan tästä. Mutta taas Icosphere on pinnaltaan samanlainen riippumatta mistä kohdin katsoo ja soveltuu paremmin esimerkiksi siihen, jos haluat tähän reikiä tai muokata tätä pintaa jollain tavalla. Tässä on vaikeampaa saada hyvännäköiseksi, jos haluaa tästä muokata, missä on hyvin paljon pintoja, verrattuna esimerkiksi tähän kohtaan. Tämä ei oikein hyvältä näytä näin raakana resoluutiona, joten haluan poistaa sen. Ja poistan sen tällä tavalla. Valitsen sen ja X:llä saan kysymyksen delete ja poistan tällä tavalla. Teen uudestaan ja tässä on tärkeää ensin katsoa näitä vaihtoehtoja, koska nämä vaihtoehdot häviävät heti sen jälkeen, kun olet siirtänyt tai tehnyt tälle objektille jotain. Subdivisions kertoo, kuinka hienorakeinen tämä pinta tulee olemaan. Mitä enemmän, sitä hienompi, mutta rasittaa konetta paljon enemmän. Joten tämä sopii tähän erittäin hyvin. Kun olen nyt siirtänyt sitä, en enää pysty vaikuttamaan tähän hienojakoisuuteen, joten on hyvin tärkeää tehdä kaikki nämä niin pian kuin mahdollista. Sylinterin voin myös printata, tulostaa, koska sillä on paksuutta ja myöskin munkin ja tämän keihän kärjen voin käyttää tulostuksessa. Näitä perusmuotoja yhdistelemällä ja muokkaamalla minun pitäisi saada aikaiseksi kaikki ne objektit, mitä haluan tulostaa. Ja näitä voi sitten muokata eri tavoin.